Tervetuloa Toive Kirpikselle kannukseen. Tämä on ollut joskus punaisen ristin kirpis, mutta nykyään on ihan toisenlainen hyvän jos jossa on tosi paljon laukkuja. Mutta ei mitään hirveän kiinnostavaa sinänsä. En olekaan täältä vielä kertaakaan laukkua hakenut. Muita, muita tavaroita kylläkin. Tässä käy läpi nyt mekkoja. Se oli ihan kivoja verejä ja kivoja kuvioita aika perusmekkoja. En löytänyt mitään erityistä, erityisesti kiinnostavaa. Tässä joitakin välejä huomasin, niin kuin esimerkiksi tämä oranssi, mutta tämä oli aika perus rantamekkotyylinen tapaus. Tässä mekossa oli kiva printti ja velit, mutta todennäköisesti liian iso mulle. Mutta sitten löytyi tämä pikkusöpöliini, ihana pikku neuletakki, pakko oli kokeilla, ja sitten kun mä lähdin sovituskoppiin, niin otin mukaan tämän vintagepaitan, mikä oli valitettavasti liian pieni. Tämän ihanan kiltävän, vähän niin kuin lahkeisen housun, ihan uudet. Tämä kiva neulepaita, ihana vaaleansininen veri. Tämä mahtava vintagepaita, ihana printti. Mä tykkäsin tästä kyllä tosi paljon. Nä, näette sitten tämän myös päälleni. Sitten otin tietenkin tämän pikku neuletakin mukaan, jossa on veri, josta tykkään paljon. Tämmöinen persikan verinen pikku sitten tämä nätti punainen koktailmekko, johon ei ollut mitään tarvetta, mutta pakko oli kokeilla. Se näytti ihan hyvältä päätä ja se oli nätti, mutta tosiaan en tarvinnut mihinkään. Ja tämä paita, aivan mahtavaa, mutta on ihan tarpeeksi jo vintagepaitoja. Mutta tämä vyö lähti kyllä mukaan mahtava kappale. Ihana, kun siinä on se ketju ja myös nahkapuoli. Sitten tässä nämä upouudet housut. Sopii aivan täydellisesti ja tosi hyvät tämän osaksi Topin kanssa. Tervetuloa uudelleen!